Remo täällä ja 2016 NHL:n Entry Draft varaustilaisuus on hyvin lähellä. Se on hyvin lähellä. Se on niin lähellä, että päätin tehdä varausaiheisen team buildin. Ja mä en tiedä kuinka paljon mä näitä tulen jaksamaan tekemään, mutta varmaan ne mihin mulla on varaa. Budjetti on muutama sata tonni ja tässä tulee semmonen 350 tonnin team buildi vuoden 2003 varausjoukkueesta. Mä selitän tän logiikan sen jälkeen, kun ollaan katsottu tiimi. Ja täältä löytyy ykkösestä Thomas Vanek, Eric Staal, Nathan Horton. Kakkosesta Milan Michalek, Jeff Carter, Dustin Brown. Kolmosesta Zach Parise, Robert Nilsson, Steve Bernier. Ja nelosesta Marc-André Pouliot, Ryan Getzlaff, Eric Fair. Pakistosta Braden Coburn, Ryan Suter, Dion Phaneuf, Brent Seabrook, Mark Stewart ja Brent Burns. Maalissa Marc-André Fleury ja Corey Crawford. Miksi tämmöinen tiimi? Mitä järkeä 819082? Mitä järkeä 887982? Eikä täällä ole mitään niinku, mitä mä oon kuullut, että ois 2003 draftissa varattu jotain semmosia hyviä pelaajia. Ei niitä oo täällä. Logiikka onkin siinä, että tässä on 12 parasta hyökkääjää varausnumeron perusteella, mitkä varattiin siinä draftissa ja mitkä on saatavilla NHL 16 futissa. Tässä 6 pieninumeroisemmalla luvulla varattua puolustajaa, jotka on NHL 16. Ja tässä 2 maalivahtia, jotka varattiin ensimmäisenä siinä varausjärjestyksessä. Nämä ketjutkin on järjestetty sen pohjalta, että ketkä varattiin ennen muita. Kuten esimerkiksi tässä ykkösketjussa on semmoinen varausjärjestys kuin Vanek 5. varaus, Staal 2. varaus, Horton 3. varaus. Ja kakkosketjussa on 6, 11, 13, niin edelleen. Eli se on tää systeemi, se on tää logiikka. Tästä näkee sen draftin tuotokset. Minkälainen tilanne on käytännössä 13 vuotta draftin jälkeen? Mihin ne pelaajat on mennyt? Miten ne on kehittynyt? Missä tilanteessa ne on nykyään? Ja tässä näkee, että jotkut on vähän paremmassa tilanteessa kuin toiset. Kuten näistä itsessään näistä kokonaisuuksistakin näkee. 2 ekana varattua pakkia, niin ne voi mennä vähän eri suuntaan. Coburnista tuli peruspakki, Suterista tähtipakki. Joten nyt näiden kaikkien pelaajien varausnumerot siinä draftissa. Sanon ensin numeroa sitten nimen. 2 Staal, 3 Horton, 5 Vanek, 6 Michalek, 11 Carter, 13 Brown, 15 Nilsson, 16 Bernier, 17 Parise, 18 Fair, 19 Getzlaff, 22 Pouliot. Ja pakistossa 7 Suter, 8 Coburn, 9 Phaneuf, 14 Seabrook, 20 Burns, 21 Stewart. Ja maalissa 1 Fleury ja 52 Crawford. Eli siis Fleury varattiin ykkösenä ja Crawford numerolla 52. Ne oli 2 pieninumeroisimmalla numerolla varattua maalivahtia siinä draftissa. Ja tulos on tässä. Kyllä vain. Mutta tästä joukkueesta puuttuu jotain pelaajaa tuosta välistä. Teette tiettyjen varausnumeroiden kohdalla, niitä ei kuultu yhtään. Joten tosta puuttuukin 3 äijää. Ne on Nikolai Zverev, Andrei Kostitsin ja Hugh Jesima. Niitä ei löydy hutista. Andrei Kostitsin löytyy tästä NRistä Valko-Venäjän maajoukkuesta ja Nikolai Zverev oli viimeksi NHL 13 Venäjän maajoukkuessa. Taisi olla vapaispelaissa. Ja sitten toi Hugh Jesima, niin se on lopettanut uransa. Hugh Jesima oli varmaan ton koko draftin suurin floppi. Pelasi uralla vaan 2 NHL-peliä. Ja näin ollen. Zverev oli vähän oikukas. Ja Kostitsin, niin sekin lopulta päätyi sitten Venäjälle vähän nopeammin. Kuten huomaan, niin noin molemmat Neuvostoliiton aikaisia pelaajia, että pelaa sitten mieluummin KHL:ssä, vaikka onkin ihan hyviä pelaajia, ei siinä mitään. Mutta sitten voidaan keskustella siitä, että jos otettaisikin vaan kaikki parhaat pelaajat siitä draftista ja tehdä siitä joukkue, niin mun mielestä siinä on vähän vähemmän ideaa kuin tehdä se tälleen näin. Ja totta kai pitää ottaa huomioon se, että ketkä on tämän draftin best of the rest. Elikkä ketkä oli varausnumeroltaan niin suuria, että ei tähän tiimiin tällä logiikalla mahtunut. Mutta silti niistä tuli tosi hyviä. Ja ne olisi mahtunut tähän joukkueeseen muuten. Ja nämä nimet on yllättävän kovia. Ja nämä on ne, mitkä tekee tästä draftista kovan. Kun kattokaa noita. Peräti 35% joukkueesta menisi uusiksi näiden pelaajien takia, mitkä varattiin siis myöhemmillä kierroksilla tai sitten ekan kierroksen loppupäässä.
ja sieltä löytyy varmaan isoimmat stiilit tästä draftista. Joe Pavelski 7. kierrokselta, Bufflin 8. kierrokselta. Sen lisäksi siellä on Weber, Backes, Bergeron 2. kierrokselta ja Perry ja Kessler 1. kierroksen loppupuolelta. Toi on jo aika kovaa meininkiä. Tohon ei muut draftit oo pystynyt, ei millään. Ja just sen takia, vaikka tässäkin joukkueessa saattaa olla Nilsson, Pulio, jotka ei pelaa NHL enää. Tosin pelas kyllä vähän, mutta ei kiitettävää uraa siellä pystynyt tekemään. Ja sitten vielä pitää mainita vielä vähän muitakin pelaajia. Elikkä toki siellä olisi jotain muitakin hyviä pelaajia ollut, mutta ne ei olisi mahtunut tähän joukkueeseen kuitenkaan. 86-83 kokonaisuuteen, kun mennään Hutissa. Ja sieltä löytyy esimerkiksi 8. kierrokselta Tobias Enström, 84, ja 9. kierrokselta Halak, Elliot ja Matt Mulsson, jotka teki vielä hyvän NHL-uran vielä sen päälle, ja niillähän on vielä käynnissä se. Nämä on tuolla muitakin nimiä, Howard, MacArthur, Eriksson, Method, Richardson, Quincy, Boyle, Carl, ja sitten oli tietysti kasapäin vielä niitä, joiden kokonaisuus oli 82 tai vähemmän, mutta ne pelasi sitten jo Euroopassa, koska 82 hutti kokonaisuudella pystyy olemaankin sitten jo eurooppalainen pelaaja, mä nyt en niitä enempää tänne alkanut sotkemaan. Joten tässä on tiimi. Täällä lähdetään. Ykkösdivari. Palkka yli 100 milliä. Joukkueen kemia yllättävän hyvä. Tosin mähän järjestin nää vähän niinku pelipaikkojen mukaankin tässä. Ja jos mä näiltä tuun tekee enemmän, niin sit voidaan verrata siinä, että mikä joukkue on parempi kuin muut. Että kun mennään tohon valikkoon, kun tulee toi huttijengi vastaan joku sieltä, niin sit näkyy hyökkäys, puolustus, maalivahtipeli, niin katsotaan, kellä sattuisi olemaan parempi, kun nää on tehty mun oman jengin pohjalta, niin nää ylivoima-alivoimat näyttää sitten niiden pohjalta vähän samanlaiselta. Voisi tätä kyllä vähän muokata En noista rankkareista välitä, mutta alivoima-aloittajia voisi kyllä vähän katsoa. Nilssonilla on 7-4 aloitukset. Laitan Stahlin tähän, ainoa korjaus, minkä sitten teen. Ja muistakaa nyt sitten, että vaikka tää ykkösketju nyt on tässä niinku lähtökohtaisesti yllättävänkin heikko, että täällä on 8-9 ja tuolla noin 8-8-9-0 tässä ketjussa. Ykkösketjussa on 8-4-8-5-8-3 ja Hortonin ura on käytännössä ohi jo. Mutta kyllähän nämä parhaimmillaan oli nämä kaikki äijät, niin huippupelaajia. Stahli 100% parhaalla kaudella. Vanek yli 80, ylivoimaisesti paras itävaltalaisen pelaajan pistemäärä missään ikinä milloinkaan. Horttonkin parhaimmilla oli liikan niinku ihan eliittiä kärkiketju. Laituri, voimahyökkäjä, yli 60 pistettä. Että ne, jotka vielä on pysynyt pinnalla tässä, Mihalekkikin on ollut paljon parempi vielä joskus, samoin Browni. Mut Bernier ei niinkään, että se jostain syystä vähän väsähti suhteessa muihin. Ja Ferri, vaikka sille ei nyt niitä käsiä ole suhteessa niin paljon, niin kyllä sekin on arvostettu pelaaja joukkueessaan, missä se pelaa. Ja Gesslav ja Pärisä ja Carter nyt vähän enemmän on niitä supertähtimäisiä pelaajia. Nilssonilla oli vähän semmoinen sama juttu kuin sen isällänsä oli, että ei se ollut kauhean, siis taitotaso oli kyllä siellä, mutta ei se ollut kauhean, työmoraali ei riittänyt NHL se tähtitasolle kuitenkaan. Ja pakistossakin sitten tiedetään, että Vanhoefkin oli joskus NHL:n eliittipakki. Onhan se vieläkin ihan solid. Joten tätä ei sitten enempää vatvota. Ja todellakin 350 tonnia maksaa tämä oikeastaan Carter, Pärisei, Getzlaff, Suter. Ja Börnsikin yllättävän kallis 8-7 tässä pelissä. Mä en edes vaihtanut sen joukkuetta, kun ei siellä ollut yhtään San Josen paidassa myynnissä, kun ostin se. Ja mietin taas, että kannattaisiko tää tehdä jälkikommentaariona, mutta eipä nyt tällä kertaa. Se löys vastustajan! Oi että, entäs mennyt kuin 5 minuuttia. Mikko 981, joku jyppi äijä, ja sillä on John Scott, eipä syllätä. Mulla on joku Getzlaff. Aika hyvin mulla on CHL-paidat tässä kerrankin silleen sopivasti, kun on drafti. Jee, tästä lähtee. Sillä on niinku somasti Ben, Movi, Aikkel, Sale. Heiku hetkinen. Mikäs ihme tiimi tämä on? Ihan sama pelataan. No sillä on Tarasenko siellä, no joo. Oi, Vanek. Eikä! Levitys. Nyt on kyllä äijät väsyneenä. Joo, näkee. Tukaa pois sieltä, urapot. Noni, Dustin fucking Brown. Siellä on joku Datsyk, Sale 99 Datsykki tulee sieltä vaan. Hei, siellä olisi tilaa nyt. Jätkät hei. Oi, Ferri vaan pitää Tavesia. Burns. Siellä on joku Pricekin maalissa. Ihme tiimi. Siis mulla on ollut käytännössä kiekko koko ekan erä, mutta tää nyt ei oo mennyt mihinkään tässä vielä. Tämä on ollut hyvin vaikeaa jotenkin kontrolloida. No niin, Nilsson, 7-4 aloituksia. You can do it. On se kova, on se kova. Ei tää päästä tekee sitä maaleja. Tää tuntuu, että tää on semmonen jätkä, mikä niinku tekee hirveellä prosentilla maaleja, koska se ei nyt saanut mitään paikkoja tässä vielä, mutta sit kun se saa niitä, niin sitten on varmaan aika paha.
Oi. Ja Getzlaff heittää tosta aivan minne sattuu. Ai, tossakin se osu viime tingassa. Otetaan alas, Julio. Ai, erä päättyy. Oho. Se keskusta on sillä kyllä aika hyvin tukittuna. Sen mä nyt oon huomannut tässä, että... Aha, nyt se pääsi sieltä. Varma maali. Eipä se ookaan. Hei, Bruns. Mitäs teet? Joo, en saanut haltuun. Eikä mene tostakaan vielä. Sillä on nyt kyllä semmonen momentumi, että... Oho. Hirveen momentumipiikin jälkeen mä saan ekan ylivoiman. Menitpäs helppoon. Eikä mene tuosta. Oho. Oi. Kyllä pääs nyt pyörähtää Jeff Carter. No se onkin aika hyvä jätkä tässä tiimissä, mutta... Ylivoimamaali. Pääsin vähän jallittamaan jätkää. Siihen vaan osun. Se on vienyt tässä viime ajat, niin tää oli kyllä aika tärkeetä. Oi, ja siitä 2-0kin vielä päälle. Ihmeellisellä pujotuksella. Toi on toi maalivahtien perisynti tässä pelissä. Steve Bernier tekee maalin, niin... Se, että tulee tommonen ihmeellinen poikittaissyöttö, niin... Ne vaan niinku heittäytyy siihen jotenkin ihmeellisesti. Menee niinku Dirty Bird-asentoon ja sitten siellä on ihan kaikki katto maalista vapaana. Ihan kun niinku ne pelaajat ei pystyisi tässä pelissä nostamaan niistä. Ja huomaa, että hyökkäysalajassa on vienyt, mutta ei se kyllä ihmeellisen vähän se taas saa laukauksia tuollakin hyökkäysalueen ajalla taas vaihteeksi. No niin, sieltä tullaan. Vielä tullaan. Joo, Browni. Et pääse keskustaan. Vaikka kentä vaihto. Sieltä se vaan tulee sen All-Star-stämpkoseilla, mutta ei pääse. Ja siitä se vielä ottaa jäähyn päälle. Otetaan se kolmas erä puolivälissä, mä saan ylivoiman. Tässä on hyvä ottaa aina aika lisä. Se on vaan semmonen juttu. Energiavarastot on hyvä pelata täytenä. Se vaan koittaa tunkea sieltä. Noin, se kaartaa sinne niin. Ja mä oon siinä syöttöpaikan välissä koko ajan. Oho. Ei mennyt tosta vielä. Blokki. Tossa tilanteessa. Blokki. Ja kiekko ulos alueelta ja silloin enää 4 minuuttia aikaa. Siirretty jäähy. Kyllä. Lörtsy. Ja näin enää 2,5 minuuttia jäljellä ja se ottaa vielä jäähyn siihen päälle. Kyllä mun hyökkäyspeli oli kyllä aika vajaavaista loppujen lopuksi, mutta silti kun osaa vaan puolustaa, niin kyllä vaan ihmeellisesti siinäkin, kun tossakin näkyy, niin kyllä vaan kun osaa puolustaa, niin ihmeellisesti kaikki ongelmat jotenkin katoavat mystisesti. Ja sieltä tulee taas lisää jäähyä. Ja näin 3-0. Mä pysähdyin siihen ja sitten odotin, että se jätkä siukuu sinne ja ylivoima jatkuu. Ja näin tämä peli ratkesi. Uskomatonta pitkästä aikaa mulle Team Billissä voitto. Aivan käsittämätöntä. Ja näin Mihalek. Ei mee. Mutta sit tulee niinku, mitä? Taas jäähy. Oli kyllä tässäkin taas matsia kerrakseen, niin kai sitten. Meni kyllä loppuun ihan spurdoilemiseksi siltä. 3-0. Aika solid. On tuo kyllä ihan käsittämätöntä. 11.7 hyökkäysale aika. Ja saa 9 laukausta siinä ajassa. Kun mä saan 13 laukausta puolet pienemmässä ajassa, niin... On siinä kyllä. Kannattaisiko vaan vetää? Kyllä se sieltä pomppii. Tässä pelissä katsois usein pomppii. Ja tässä pelissä ylivoima 2-4 toisella 0-1, niin siinä jotain taas kuvastaa taas, että mitäs ihmettä taas. Tämä oli tämän Team Buildin hommelus kokonaisuudessaan, joten se oli sitten siinä ja katsotaan taas, miten draftissa tulee käymään. Toivottavasti 3 suomalaista top 10. Toivottavasti. Se nähdään hyvin pian. Jotenka siitä tältä erää ja nonniin loppas. Juu, noin.